Moikka! Mun nimi on Meri Takkinen ja ohjaan täällä Astanga Easy-tunteja, postpartum-joogaa, raskausjoogaa, äitivauvajoogaa. Ohjaan tarvittaessa tavallisilla Astangan ohjatuilla tunneilla ja Mysore-tunneilla. Mä oon löytänyt joogan pariin parikymmentä vuotta sitten. Alkuun kiehtoi erityisesti Astanga-joogan fyysisyys, mutta myös syvä hengitys. Ja aika nopeasti pääsin siirtymään Mysore-harjoitukseen, jolloin harjoitukset tulee vielä enemmän meditatiivinen ja se harjoituksen hiljaisuus on tuntunut aina kovin merkitykselliseltä. Omilla tunneilla haluankin korostaa erityisesti sitä, että Astanga-jooga on sovellettavissa jokaiseen elämäntilanteeseen. Eli oli taukoa harjoituksessa tai muuta haastetta kehossa tai elämäntilanteessa, voit aina tulla joogaamaan salille, se varmasti auttaa.